Okei, tässä on tulossa näitä kotinsuojelupaukkuja. Pistetään tämä tästä auki. Tulee tämä pois. Tämä menee sitten tänne sisälle. Se menee tähän sisälle näin. Ja se ottaa tämän ulos. Ulos täältä, jos se on päässä. Tässä on tämä näin. Tämä menee sitten sinne sisälle päin. Ja nyt minä pistän sen videon pois. Katsotaanpa nyt. Minä näytän vielä tästä näin. Etkö se on tässä kohtaa näin, niin se täytetään sitten sillä AP:llä. Nyt menee video pois.